Puolustusvoimat kehittää testiharjoituksissaan erilaisia linnoitteita ja suojamateriaaleja. Sodankäynnin nopea kehitys muuttaa myös linnoitteiden rakentamisen periaatteita. Puolustusvoimien logistiikkalaitos ja tutkimuslaitos tekevät tiivistä yhteistyötä linnoitteiden kehittämiseksi. Meillä on tässä käynnissä linnoittamistyömaa ja kyseessä on valmiusrakentamisharjoitus. Ja tässä kyseisessä kohteessa me rakennamme ryhmän pesäkkeitä, 2 kappaletta. Meillä on täällä aluerakentaja YIT sekä heidän paikallisrakentajansa louhintahiekka. Mukana myös aliurakoitsijoita. Ja Puolustusvoimien logistiikkalaitos ja me valmiusrakentamissektorina ohjaamme tätä yhteistyötä ja tätä yhteistoimintaa. Me saamme tästä rakentajayhteistyöstä sellaista etua, että meillä on rakentajan resurssit sekä heidän osaaminen käytettävissä. Rakentajan resurssit on toki tietysti ne itse suorittavat tekijät täällä tonteilla. Siellä on koneet, kalusto, siellä on työjohto ja myös sitä suunnitteluosaamista. Siinä vaiheessa, kun tämmöinen linnoitetyyppi on saatu valmiiksi tai yksittäinen linnoite, niin meidän työ ei lopu suinkaan siihen, vaan kyllä näitä jatkuvasti testataan eri linnoitetyyppejä, uusia, vanhoja tutkimuslaitoksen kanssa, jotta pystytään varmistumaan siitä linnoitteiden suorituskyvystä. Kun kehitetään uusia linnoitemalleja, niin me ollaan mittaamassa ja tutkimassa, että ne ovat varmasti turvallisia ja kestäviä. Tässä kohteessa niin tutkimusasetelma on se, että drooni on päässyt lentämään sisään ampuma-aukosta ja me tutkitaan, että minkälainen vaikutus sillä droonin mukanaan tuomalla taistelulatauksella on sitten, kun se räjähtää, niin tänne sisällä oleviin ihmisiin. Eli me tehdään testejä siten, että ovi on kiinni versus ovi on auki, mitataan painetta tästä sisältä ja ulkopuolelta ja pitkin tuota käytävää ja arvioidaan, että miten ihmiselle kävi. Mielenkiinnon kohteena on nimenomaan tämä ovi tässä muun muassa. Ja muutenkin tuo linnoitteen kokoonpano ja käytävien asetelmat sun muut, mitkä sitten vaikuttaa siihen paineen etenemiseen ja sitä kautta myöskin sen heikkenemiseen ja sitä kautta sitten ihmisen selviytymiseen tämmöisessä tilassa. Tällaiseen tutkimukseen tarvitaan monen alan asiantuntijoita, eli meillä on kuvaamisen asiantuntijoita, meillä on mittaamisen asiantuntijoita, räjähdepuolen asiantuntijoita tässä mukana ja tietenkin projektihallintaa. Näitä linnoitteita on kehitetty ja kehitystoiminta jatkuu koko ajan. Me koko ajan tietenkin halutaan, että meillä on kestävämpiä ja helpommin rakennettavissa olevia linnoitteita ja suojia. Ja että siellä pystyy myös taistelemaan noissa tiloissa. Niin kaikki nämä ovat yksittäisiä muuttujia näissä linnoitteiden kehittämisessä, niin sen tähden niitä on aina uudelleen ja uudelleen testattava.